Minä olen aina ollut sitä mieltä, että kyllä tulojen ja menojen pitäisi olla hyvässä suhteessa. Nytpä kerron teille tarinan perheestä, jossa näin ei ollut. Ja tässä on kuulkaa sellainen twisti lopussa, että seuratkaahan ihan silmäkovana. Olipa kerran perhe, jonka menot olivat vuodessa 55 200 euroa. Perhe eli kuitenkin vaikeita talousaikoja, kun lapset vaativat yhä enemmän rahaa ja isältäkin lähti työpaikka alta, kun tehdas siirrettiin Kiinaan. No, nyt perheen tulot olivat vuodessa enää 49 700 euroa. Perheen pitää ottaa vuodessa siis lainaa 5,500 euroa, että he saavat kaiken tarpeellisen hankittua. Perhe oli kuitenkin elänyt jo vuosien ajan yli varojensa ja velkaa oli kertynyt jo päältä 100 000 euroa. Äiti kyllä vakuutti, että kyllä nyt muuttuu kaikki kerrassaan hyväksi, kun perheen pienintä ei viedäkään päiväkotiin ja mummoa ei päästetä enää sairaalaan. Hätää olisi lähes taitettu, kun perheen velanottotarvettakin on sitten saatu 1 000 eurolla vähennettyä. Mutta vaikka mitä tehtiin, niin yli varojen eläminen ja velan kasvaminen vain jatkui ja jatkui. Vanhemmat kuitenkin olivat ylpeitä siitä, että olivat lähes 1 000 eurolla saaneet tätä velanottotarvetta vähennettyä. Sitten minä haluaisin kysyä teiltä katsojat, että olisitteko te ylpeitä tämmöisestä perheen toiminnasta? Olisivatko isä ja äiti tässä tilanteessa tarpeeksi vastuullisia? Ja sitten, arvon katsojat, sitten tulee se twisti, kas kun lisätään muutama nolla tuohon, niin oho, saadaankin valtion budjetti tähän näkyville. Ja jos katsotte videon uudestaan, niin saatatte havaita jos jonkinlaista metaforien käyttöä. Mutta eipä minulla tässä muuta. Minä vaan toivon, että perhe tekisi jatkossa vähän parempia päätöksiä.